Moro! Mä teen tänään Tuomakselle ja Juusolle tällaisia miksejä. Täällä on vähän kaikkea maustetta. Karria ja noparelle ja sitruunanestettä, vevijohtoa, pippuria ja mitä kaikkea täällä on tänne. Ja lasin pohjalla tietysti Vähän kossua. että pystyy juomaan. Ja... No niin sitten. Ja aloitetaan. Tuosta vähän tonne, josta vähän tonneesta. Sekoitetaan tässä näin. Tää se on kiva puuhaa. Vähän leivijouta tietysti tarvii, että se vähän huohuaa. Ja... sekoitetaan ja sitten vähän tällaista makeeta. Tulee niin hyviä, että voisi itsekin vaikka vähän syödä välillä. Pää kiinni sieltä takahuoneessa. Jumalauta. Ei sanota Juusolle. Vähän karria. Vähän luraa. Taas sekoitetaan. Pistä kunnon mössöt sinne vaan kaikkea paskaa ja oikein kunnolla. Pari pippuria nostan on tonne vähän. Nam. Tonne vähän. Noin. Tietysti pitää olla aina vähän tabaskoa. Se on kova se. Se on laatutavara. Sitten ihan perinteistä Felix ketsuppia ja tietysti tonne vähän tuosta vähän narraa. Sekoitetaan, kun sitä väri muuttuu ja tulee varsinkin hienon näköistä. Sitten sinappia. Tää on tällaista pirkkasinappia rautotavaraa. Näyttää epäilyttävältä. Taas vähän sekoitetaan. Pistä sinne nyt kunnon mällit kaikkea vielä vähäsen, niin tulee enemmän sitä kamaa, niin ne joutuu juoda enemmän. No niin, sitten tule kuvaa. Oota Jarkko. Ruoka on valmista. Meillä on täällä nyt tämmöset hyvät miksit. Syömään. Loistavaa. Ja auttakaa meitä. Tää on äitien tekemää ruokaa. Ei oo kuoton tekemään. Ottava äiti. Mua naurattaa. Näyttäkää. Älä nyt helvetti tuu päälle. Missä? Hei, nyt on hyvä. Oota Juuso, pysy paikallas. Kuka siinä edessä? Siinä on Samppa. Mä ohjaan. Vittu täällä on Juuson kanssa. Eikä se Juuson kanssa housuus. Niin, paikalla. Joo. Siinä on Tuomakselle, odota. Siinä on Juusolle. Mä haisee. Vittu tää haisee. Mulla ei. Juuso, ääni. Mäkin voin maistaa. Niin. Eikö ne pitänyt ottaa nakkeja?